takaisin Akureyriin tuolta Myyvatnista Lillumasta. Käytiin ostamassa islantilaiset villapaidat. Nyt me lähdettiin sitten metsästämään jäätelöä, koska islantilaiset on ilmeisesti tunnettu jäätelöstä. Tai islantilaiset tykkää jäätelöstä, mikä on sinänsä vähän hämmentävää, koska täällä on niin kylmä aina, mutta silti ne tykkää jäätelöstä. Ja näillä on myöskin siis jäätelökaupat, tai niin kuin jäätelö tämmöiset pienet putiikit, niin ne on auki tosi myöhään. Koska ilmeisesti islantilaiset tykkää iltaisin käydä syömässä jäätelöä. Totta kai meidän vieressä ollut jäätelöputiikki ei ollut auki, niin me mennään nyt sitten vähän kauemmas hakemaan jäätelöä. Joo, tämmöset jätskennokset saatiin. Mulla on tuolla tommosia karkkeja ja Jylöllä on sen tämmösiä karkkeja. Erittäin jees. Oikein hyvä jäätelö. Vähän huvittavaa kyllä tälleen, että täällä on oikeastaan enää auki baarit ja jäätelökioskit. Jäätävät pakkaset ja jäätävät tuulet ja jäätävät lumisateet. Joo, tän on nyt viikonlopuksi tulossa ihan kunnon lumimyrskyt. Tässä just katsellaan noita sääkarttoja, suunnitellaan vähän meidän reittejä ja aikataulua, että koska se lähdetään ajamaan. Huomenna meidän tarvii toi siirtymä joka tapauksessa tehdä, koska lauantaina sitten tulee vielä kovempi myräkkä. Me tässä mietitään, että lähdetäänkö joko aamulla todella aikaisin vai lähdetäänkö sitten vasta illalla pimeän tullen. Niin kuin jokainen vaihtoehto on niin kuin tasaisesti yhtä ja niin kuin paras olisi, jos ei tarvitsisi liikkua yhtään mihinkään huomenna tai lauantaina tai sunnuntaina. No sunnuntai olisi jo niin kuin ihan medium jees, mutta sunnuntai meidän tarvitsisi olla niin kuin pois täältä. Aivan hirveetä. Jotta voidaan nyt vähän jossitella, niin voidaanko jossitella ja todeta, että tänään olisi ollut kaikista paras sää lähteä pois. Kyllä. Meitä päin tällä kertaa. Tosiaan kello on nyt 10.34. Me päädyttiin siihen, että me oltais lähdetty ajamaan vasta iltapäivästä. Mutta nyt käytiin äsken kaupassa. Tästä Joo. ja käytiin äsken tosiaan kaupassa ja ajateltiin, että me katsotaan nyt, että mitä noi säätiedotukset näyttää. Ja nyt kävi ilmi sitten, että sitä niin kun on jatkettu sitä varoitusta iltaan saakka ja sitten se muuttuu oranssiksi varoitukseksi tuossa illan yön aikana ja niin kun, me lähdetäänkin nyt sitten ajamaan. Vähän jännittää. Saa nähdä miten käy. Ehkä selvitään, ehkä ei. Jolo. Taukopaikkana meillä on tällä kertaa tämmönen hyvin kananmunapierun hajuinen paikka. Täällä on siis tuommoista noin kuplivaa mutaa, tai siis sieltä tulee jotain rikkeikö sieltä tulee välistä ja sen takia noi höyrypilvet tuolla edessäpäin. Ei täällä ihan hirveä kauan viitti pysähtyä, kun pelkää, että tähän pierun haju tottuu. Sieltä se pulppua. Islanti on kyllä tämmönen hylättyjen lapasten ja pipojen luvattu maa. Me löydettiin siis pipo. Miten joku voi tällä säällä tai vähän vähemmänkin tuulisella säällä talvella Islannissa unohtaa pipon?
Miten? Sitten täällä oli myöskin, täältä löytyi hanskoja ja mitä kaikkea. Siis mä ymmärrän, että haisee pahalta ja sä haluat äkkiä pois, mutta ota nyt sentään hei sun pipot ja lapaset mukaan. Ollaan tässä tosiaan hyvää matkaa menossa jo itäänpäin. Ollaan ohitettu toi Myyvatn järvialue ja näin. Ja rupesin nyt tässä kun ajallaan niin katsomaan tätä säätiedotusta. Niin siis joo, täällä on vieläkin siis niitä järjettömiä tuulia ja siis noi varoitukset on vielä, toi keltainen varoitus on ihan vielä paikallaan. Mutta sitten mä rupesin katsoa tätä, että me onnistutaan meneä semmoisessa pienessä niin kuin kuplassa, missä ei tuule paljon, tai ainakin kun katsoo niin kuin tätä tuulikarttaa, niin täällä on semmoinen niin kuin pieni vihreä alue. Vihreä on niin kuin, että ei tule ihan hirveästi, vaikka tulee kyllä silti, niin täällä menee semmoinen vihreä pieni alue, mikä niin kuin liikkuu sitä mukaan, mitä me mennään niin kuin tätä tietä eteenpäin. Ihan hito hyvä tuuri. Saan nyt nähdä, miten tää tästä kehittyy, mutta me ehkä selvitäänkin hengissä. Jei! Ehkä sitä karma kostaa myöhemmin. Niin, karma kostaa saleen sit kun me ollaan siellä laivalla. Sitä odotelles. Noniin, kaiken ton tuulen ja tuiverryksen jälkeen päästiin vihdoin tänne Egilstaderiin. Täällä sitten muutaman päivän ollaan ennen kuin sitten mennään tonne Seudisfjöduriin, mistä meidän laiva sitten lähtee. Katsotaan päästäänkö hostelliin sisään vielä vai päästäänkö vasta 4, kun on check-in time. No niin, nyt ollaan täällä meidän omassa hostellihuoneessa Egilstaderissa. Tuossa tultiin autolla pari lumimyrskyn läpi. Oli paikoittain todella huono näkyvyys ja täytyy kyllä sanoa, että kyllähän siinä pelotti hiukan. Et nyt varmaan koko loppuilta tässä näin rentoudutaan, koska olihan se aika stressaavaa ja tuossa toi pätkä. Huomiseksi on tosiaan luvattu hurrikaania tänne. Hurrikuuni. Huomiseksi on siis luvattu ei hurrikaania, mutta hurrikaanitasoisia tuulenpuuskia. Ja on suositeltavaa, että kukaan ei liiku huomenna mihinkään. Niin teemme työtä käskettyä, emmekä liiku huomenna mihinkään. Paitsi ehkä vähän ulos katsomaan, että lennetäänkö me pois niin kuin Maija Poppaset. Joo. Joo, täällä Islannissa tosiaan pitää katsoa näitä säätiedotuksia hyvin tarkkaan, varsinkin jos on autolla liikkeellä. Koska täällä nämä säätilat voi vaihdella hyvinkin nopeasti. Et just sen takia tuossa eilen katseltiin, että kyllä me tarvii tänään liikkua, vaikka onkin keltaisia varoituksia tuolla meidän matkalla. Koska me vähän ennustettiinkin tätä, että kuitenkaan niin kuin huomenna se liikkuminen ei olisi ollut enää mitenkään mahdollista. Ja sitten ei vielä ole tietoa, että päästäisiin sunnuntainakaan liikkumaan yhtään minnekään. Onneksi pääsi turvallisesti perille.
kyllä oli hiukan onneekin mukana siinä, kun että ei jouduttu pois autotieltä, vaikka sitä autotieltä aina nähnytkään. Hiukan siihen turvaa toi myös, koska se niinku rankimman lumimyrskyn ajan meidän takana tuli toinen hiukan isompi Volkswagen. Oli siinä semmoinen tuki ja turva, että no, jos niin sitten ajaudutaan ulos tieltä, niin on ainakin apu sitten lähellä. Jos niinku saisin päättää, niin en kyllä enää ikinä ajaisi noin huonolla säällä. Tai siis se, että niinku en suosittele, vähän itketti ja toivoin kotiin äidin luo tyyppisesti. Oli ikävää, en suosittele. Mut täytyy kyllä sanoa, että siis meillä on tosiaan käytössä toi Volkswagen Polo. Ja se on kyllä niinku ollut erittäin luotettava peli. Et ei niinku, siis jos vaan uskallusta löytyy, niin ei se neliveto oikeasti ole tarpeellinen edes niinku Pohjois-Islannissa talvella. Toki sit vaan täytyy aina katsoa, että mihin lähtee ajamaan, että mitään semmoista ihan lumentäytteistä tietä ei välttämättä kannata lähteä ajamaan ainakaan hirveän pitkälle, koska sieltä ei sit välttämättä enää pääse pois. Mut niinku, kiitos Volkswagen Polo, olet ollut mukava menopeli. Joo, ja itse asiassa eipä sitä nelivetoa täällä edes vaadita juurikaan missään muualla kuin noilla F-teillä. Ja ne nyt on joka tapauksessa talvisin suljettu. Että talvisin sille nelivedolle ei välttämättä ole edes tarvetta. Että se on sitten lähinnä kesäaikaan, jos haluaa tuonne F-teille mennä tuonne Sisä-Islantiin. Mutta joo, tulipa ainakin tässä todistettu, että kyllä tämä niinku talvellakin onnistuu Volkswagen Pololla. Islanti päästä päähän vielä noin vaikeampaa retrekä pohjoiskautta. Tulipa se ainakin tässä todettua ja todistettua. No, hirveän moni muu ei sitä kyllä ole lähtenyt yrittämään, koska siis 99% autoista, mitä me ollaan nähty, niin on ollut nelivetoja. Ja kaikki turistit, ketä me ollaan nähty, niin niillä on kaikilla ollut se neliveto. Et sit kun me ollaan juteltu tässä matkan varrella kaikkien niin kuin muiden matkaajien kanssa, niin ne on vähän aikaa katsonut meitä, kun me ollaan sanottu, että meillä on Volkswagen Polo. Sitten semmoinen hiljaisuus ja sit silleen, mitä nyt ollaan muita etuvetoja nähty, niin muutamat Toyota Yarikset on täällä mennyt ja sitten joitain etuvetoisia perheautoja myös mennyt. Mutta näyttää siltä, että oikeastaan niin kuin kaikilla turisteilla täällä on toi itse asiassa Dacia Duster. Kaikilla on sama auto. Et siitä huomaa, että siellä on todennäköisesti turisti ratissa, eli kannattaa olla ekstra varovainen sitä semmoisen kohdatessaan, koska silloin ei ole ikinä varmuutta, että onko siellä niinku ratin takana oikeasti yhtään kokemusta liukkalla ajamisesta entuudestaan. Et nämä paikalliset osaa kyllä todellakin ajaa täällä, kun ne on koko ikänsä täällä ehkä jopa ajanut liukkaalla. Joo. Ja paikalliset on myöskin sen verran fiksuja, että ne ei hommaa sitä Dacia Dusteria tämmöiseen sääolosuhteisiin, vaan sitten ne hommaa jonkun muun auton. Et joo. Niinku, ei se... Ei. Joku... Vaikka ne ihan hirveästi autoista tiedä, niin joo, kyllä se Dacia Dusterkin on paperilla ainakin neliveto, mutta ei se muuten vaikuta oikein niin kuin sopivalta menopeliltä näihin olosuhteisiin. Et on se kuitenkin aika heiveröinen auto kuitenkin, ja sitten kun esimerkiksi tuohon Volkswagen Poloon verrattuna sillä on selvästi painopiste korkeammalla, ja se ei ole muutenkaan läheskään yhtä virtaviivainen, että siihen ottaa tuuli paljon helpommin. Että ei ole ehkä niinku ihan tämmöiseen tuuliseen Islantiin suunniteltu se. Polo on toiminut hyvin. Suosittelen. Kiitos. Tai en suosittele. Omalla vastuulla. Long time we are one in a Babylon. Natural vibes free across the land. Pastor man, love woman, so we tan. Everyone hear me song, hear Jaman.